Tässä Jerusalem uutiset ja Pekka Sartola. Oikein hyvää lauantai-iltaa. Uutisaiheitamme tänään. Netanyahu sai mandaatin. YK jälleen Israelin kimpussa ja alle 7 minuuttia Tel Avivi. Viikko sitten sunnuntaina Likud-johtaja Benjamin Netanyahu saapui presidentin kanslian hyväksymän virallisesti mandaatin muodostaa maalle uusi hallitus. Tämän jälkeen hänellä on 28 päivää aikaa muodostaa enemmistöliittouma. Jos hän ei pysty siihen tuon ajan puitteissa, presidentti voi antaa luvan 2 viikon pidennykseen. Likud-puolueen neuvottelevat virkamiehet totesivat jo ennen virallista mandaattia, että heidän puolueensa pyrkii muodostamaan hallitukseen mahdollisimman nopeasti. Neuvotteluja samoin ajattelevien puolueiden kanssa oli käyty lähes välittömästi vaalien lopullisen tuloksen selvittyä. Miten sanelupolitiikkaa hallituksen muodostaminen ei kuitenkaan näyttäisi olevan, sillä jo ennalta ongelmallisiksi tiedetyt ääriuskonnolliset sekä aivan äärioikeistolaiset puoluejohtajat Bezalel Smotrich ja Itamar Ben-Gvir ovat vaatineet niin merkittäviä ministeripaikkoja, että niihin Netanyahun ja muiden yhteistyöpuolueiden näyttää olevan lähes mahdotonta suostua. Näillä kahdella ääriryhmällä on kuitenkin parlamentissa yhteensä 14 paikkaa, joten he ovat varmuudella vaakieliasemassa koko uuden hallituskoalition muodostamisessa. Toisaalta myöskään mikään edellisen hallituksen nyt oppositioon jäävistä puolueista ei halua lähteä Netanyahun johtamaan hallitukseen. Pienen viivytyksen jälkeen myös USA:n presidentti Joe Biden tarttui puhelimeen ja onnitteli Likud-johtaja Netanyahua vaalivoitosta ja kiitti samalla Israelin vapaita ja rehellisiä vaaleja. Presidentti vahvisti kahdenvälisen kumppanuuden ja korosti horjumatonta tukeaan Israelin turvallisuudelle. Miehet ovat toki tunteneet toisensa jo yli 4 vuosikymmenen takaa, aikana jolloin Netanyahu toimi Yhdysvalloissa maansa apulaisulkoministerinä. Presidentti Biden huomautti myös, että Yhdysvallat seuraisi tiiviisti hallituksen muodostamisprosessia ja odotti yhteistyön jatkamista Israelin hallituksen kanssa yhteisten etujemme ja arvojemme pohjalta. Viestissä oli havaittavissa Yhdysvaltojen skeptinen suhtautuminen Israelin kahden äärimmäisyysryhmän johtajan osallistumiseen hallitustyöskentelyyn. Vaikka Joe Biden vakuuttikin Netanyahulle, että teemme historiaa yhdessä, eivät heidän välissä ole milloinkaan olleet mitenkään erinomaisen lämpimät. Siinä kun Joe Biden demokraattina on sitä mieltä, että kahden valtion malli on ainoa tie rauhaan Lähi-idässä, Netanyahulla on asiaan huomattavasti realistisempi näkemys. Benjamin Netanyahu sanoi puolestaan Yhdysvaltain presidentille, että yhdessä he voisivat saada aikaan uusia historiallisia rauhansopimuksia, mikä näennäisesti viittaa Israelin ja sen arabinaapureiden välisten Abrahamin akkordin eli normalisointisopimusten laajentamiseen. Niitä on aivan käden ulottuvilla, Likud-johtaja kertoi, viitaten ilmeisimmin juuri Omaniin, jonka kanssa suhteet ovat olleet hyvät jo pitkään. Myös sitoutumiseni liittoomme ja suhteeseemme Yhdysvaltoihin on vahvempi kuin koskaan, Netanyahu lisäsi. Benjamin Netanyahu puhui myös Ukrainan presidentin Volodymyr Zelenskin kanssa melko pian presidentti Bidenin puhelun jälkeen ja lupasi tutkia vakavasti mahdollisuutta, miten Israel voisi paremmin auttaa Ukrainaa sen sotaponnisteluissa Venäjää vastaan. Edellinen Lapid-Bennett-hallitus kieltäytyi järjestelmällisesti antamasta Ukrainalle sen kipeästi tarvitsemaa ilmatorjuntaan erikoistunutta aseistusta, lähinnä Israelin kuuluisa Iron Dome eli rautakupoliohjustorjuntakalustoa. Netanyahu joutuukin nyt asettumaan vastakkain Venäjän vaikutusvallan Lähi-idässä, etenkin Syyriassa ja toisaalta Ukrainan oikeutetun vastarinnan sen taistellessa Venäjän raakaa miehitystä vastaan. Ukrainan hallituksen virkamies kertoi Israelin Kan yleisradiolle, että presidentti Zelenski kutsui puhelun yhteydessä Netanyahu vierailemaan Kiovassa. Netanyahu on jo usean vuoden ajan korostanut siteitään Venäjän presidentti Vladimir Putiniin. Venäjän hyökkäyksen jälkeen Ukrainaan Netanyahu kritisoi ankarasti nyt eroavaa hallitusta syyttämällä sitä Israelin ja Moskovan välisten suhteiden huonosta hoidosta
välttämällä tiukasti neutraalia asennetta sodan alkuaikoina. Samaan aikaan, kun kaikki neuvottelevat osapuolet ovat hiljaa luopumassa mahdollisuudesta uusia ydinsopimus Iranin kanssa, Iran on lisännyt korkeasti rikastetun uraanivarastojaan, kertoi kansainvälisen atomi- ja energiajärjestö IAEA uusimmassa raportissaan. Tämä jukunalainen virasto moitti Teherania myös siitä, että se on jatkuvasti estänyt virkamiehien päästämästä ja tarkkailemasta Iranin ydinohjelmaan kuuluvia laitoksia ja ydinalueita. IAEA:n mukaan lokakuun lopulla Iranilla oli pitkälti yli 60 kiloa urania, joka on rikastettu hieman yli 60% puhtauteen. Se vastaa lähes 7 kiloa aseluokan ydinmateriaalia, siis rikastettuna yli 90% puhtauteen. Rikastaminen 60% puhtaudesta aseluokkaan on vain kukon askel, ja ongelmana nähdäänkin nyt myös se, onko Iran todella ilmoittanut IAEA:lle kaikista rikastamistaan ydinasekäyttöön soveltuvasta materiaalista. IAEA:n pääjohtaja Rafael Grossi ilmoitti olevansa hyvin vakavasti huolissaan siitä, että Iran ei ole tehnyt yhteistyötä viraston tutkinnassa niiltä osin, jotka koskevat urania, jota on löydetty 3 eri paikasta ja josta Iran ei ole milloinkaan tehnyt mitään ilmoitusta. Yhdysvaltojen Israelin suurlähettiläs Tom Neidesin mukaan Bidenin hallinto taistelee kaikkia Israelin länsirantaa koskevaa liittymisyrityksiä vastaan. Israelin mediakanava 12 antamassa haastattelussa suurlähettiläs mainitsi myös, että Yhdysvallat ei ole yksin ja että useimmat arabimaat vastustavat myös liittämistä. Hänen kommenttinsa olivat vastaus Likud-puolueen parlamentaarikon Yariv Levinin lausuntoon, jossa hän totesi, että olemme vain yhden askeleen päässä suvereniteetin soveltamista Judean ja Samariassa ja toivon, että teemme nyt vähemmän lausuntoja ja siirrymme eteenpäin. Yhdysvaltain suurlähettiläs totesi myös lausunnossaan, että haluan aloittaa suhteet tämän hallituksen kanssa, joka on vahva ja kestävä. Haluan tehdä tiivistä yhteistyötä pääministeri Benjamin Netanyahun ja hänen hallituksensa kanssa. Tämä on demokraattinen maa, sanoi suurlähettiläs Neides. Se on valinnut johdon ja aion työskennellä heidän kanssaan. Meidän on kuitenkin toimittava niiden asioiden puolesta, joihin uskomme. Siitä amerikkalaisista arvoissa on kysymys. Olemme Israelin valtion erittäin vahva liittolainen, mutta tulee aikoja, jolloin ilmaisemme, missä uskomme erimielisyytemme olevan. Yhdistyneiden kansakuntien yleiskokous on kunnostautunut viime kuukausien aikana etsimään Israelin toimista kaikkea mahdollista huomautettavaa, jopa monin verroin enemmän kuin kaikki maailman kaikkien muiden valtioiden toimista yhteensä. Vain 2 viikkoa sitten yleiskokous teki päätöslauselman, jossa vaaditaan Israelia luopumaan kaikista ydinaseistaan, sulkemaan ydinlaitoksensa ja alistamaan koko ydintekniikkansa ja siihen liittyvän teollisuuden YK:n alaisen IAEA:n täydelliseen kontrolliin. Tässä päätöksessä lähes kaikki Euroopan unionin tärkeät maat pidättäytyivät äänestämästä, mutta Suomi äänesti sen puolesta, kuten teki myös Ruotsi. Viikko sitten yleiskokous sai jälleen käsiteltäväkseen palestiinalaishallinnon aloitteen, jossa kansainväliseltä tuomioistuimelta ICJ:ltä pyydetään oikeudellista lausuntoa Israelin vuodesta 1967 alkaneesta miehitetyn palestiinalaisalueen pitkittyneen miehityksen ja siirtokuntien ja liittämisen asemasta. Äänestys meni siten, että YK:n erityinen poliittinen ja dekolonisaatiokomitea kannatti toimenpidettä selvin numeroin, mutta nyt lähes kaikki unionin maat, Suomi mukaan lukien, äänestivät tyhjää. Päätöslauselma toimitetaan nyt yleiskokouksen täysistuntoon virallista hyväksyntää varten todennäköisesti ensi kuussa. Vaikka ICJ:n neuvoa antavat lausunnot eivät ole sitovia, Israelin vasta annettu tuomio voisi auttaa kodifioimaan kansainvälisen oikeuden palestinalaisten vaatimuksen, jonka mukaan koko Länsiranta ja Itä-Jerusalemin tulisi olla heidän mahdollisen tulevan valtionsa lopullisten rajojen sisällä. ICJ tuomitsi jo vuonna 2004 Israelin turvamuurit konfliktia säätävien lakien vastaisiksi.
Iranin islamilaisen vallankumouskaartin ilmailujoukkojen komentaja, kenraali Amir al-Hasiadeh, sanoi, että Iran on kehittänyt yliääniohjuksen, joka pystyy ohittamaan kaikki ohjuspuolustusjärjestelmät, joita ei voida helposti torjua millään tällä hetkellä saatavilla olevilla aseilla. Näin raportoi uutistoimisto Reuters viikko sitten. Mainitun vallankumouskaartin sidoksissa oleva sanomalehti julkaisi maanantaina etusivullaan uhkauksen, jossa varoitettiin, että uusi Iranin kehittämä voi saavuttaa Israelin 400 sekunnissa, siis hieman alle 7 minuutissa. Uhkaus oli laadittu hebreaksi ja tarkoitettu mitä ilmeisemmin vastaukseksi puolustusministeri Benny Gantzin taannoiselle ilmoitukselle, jossa hän oli todennut, että Israel kykenee tuhoamaan kaikki Iranin ydinohjelmaan liittyvät laitokset, jos siihen tulee tarvetta. Nämä Iranin väitteet lisäävät myös entisestään lännessä kasvavaa huolta Iranin ja Venäjän välisistä sotilaallisista suhteista ja teknologian siirrosta, erityisesti siksi, että Venäjä on kehittänyt jo pitkään näitä yliääniohjuksia ja siirtänyt ohjusteknologiaa Iraniin aiemminkin. Toisaalta meidän tulee muistaa, että profeetta Jesaja on välittänyt jo kauan sitten Israelin kansalle tällaiseen uhkaukseen liittyvän Jumalan ilmoituksen. Jokainen ase, joka valmistetaan sinun varallesi, on tehoton. Näin Jerusalem uutiset tällä kertaa. Muistatan rukoilla edelleen rauhaa tuolle kaupungille, maalle ja koko Lähi-itään, nyt erityisesti myös Ukrainan kansalle. Uutistoimitus haluaa myös toivottaa teille kaikille siellä Baltic Princess-aluksella oikein siunattua risteilyä. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit soittaa numeroon 0600 10177. Puhelun hinta on noin 12 euroa. Voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvän numeroon. Muista mainita maksun saaja sekä myös viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa niitä, jotka siunaavat Israelia. Kiitoksia tuestasi.